Tänä jouluna paljastuu suuri salaisuus. Oletko koskaan ajatellut, kuinka joulupukista tuli joulupukki? Minun mielestäni koko kylä voisi ottaa vastuuta pojasta. Eihän meistä kukaan halua nähdä orvoksi jääneen pojan nääntyvän nälkään tai palautuvan pakkaseen. Satoja vuosia sitten syntyi maailman suurin tarina. Tälkö sinä vielä luhat? Kyyti äkkiä! Ja saat kävellä koko matkan. Opetusnumero 1. Verstas pidetään aina ehdottoman siistinä ja siitä asiasta ei tingitä. Näihin taloihin täällä, ne tuonne, joululahjoja. Lapset ei missään tapauksessa saa yhdistää minua lahjoihin. Aina! Älkää alko huolissaan, olen lähtenyt ottamaan selvää, kuka ne joululahjat oikeasti tuo. Ensimmäinen suuri kotimainen jouluelokuva. Joulutarina. Elokuvateattereissa 16. marraskuuta.